Makea Lady, hellävarainen ja tehokas karvanpoistomenetelmä. Poistaa pienimmätkin ihokarvat vaurioittamatta ihoa. Sopii erityisesti herkille ihoalueille. Sokeri levitetään vastakarvaan ja poistetaan myötäkarvaan. Tällöin karva ei katkea eikä poisto ärsytä karvatuppeja. Sokerimassa sisältää vain luonnonmukaisia raaka-aineita. Se on hygieeninen karvanpoisto ilman vahamenetelmän haittavaikutuksia. Sokeri on vesiliukoinen, jonka ansiosta se on helppo puhdistaa iholta. Makea Lady, tehokkaaseen ja hellävaraiseen karvanpoistoon koko vartalolle. Makea Lady, hellävarainen ja tehokas karvanpoistomenetelmä. Poistaa pienimmätkin ihokarvat vaurioittamatta ihoa. Sopii erityisesti herkille ihoalueille. Sokeri levitetään vastakarvaan ja poistetaan myötäkarvaan. Tällöin karva ei katkea eikä poisto ärsytä karvatuppeja. Sokerimassa sisältää vain luonnonmukaisia raaka-aineita. Se on hygieeninen karvanpoisto ilman vahamenetelmän haittavaikutuksia. Sokeri on vesiliukoinen, jonka ansiosta se on helppo puhdistaa iholta. Makea Lady, tehokkaaseen ja hellävaraiseen karvanpoistoon koko vartalolle. Makea Lady, hellävarainen ja tehokas karvanpoistomenetelmä. Poistaa pienimmätkin ihokarvat vaurioittamatta ihoa. Sopii erityisesti herkille ihoalueille. Sokeri levitetään vastakarvaan ja poistetaan myötäkarvaan. Tällöin karva ei katkea eikä poisto ärsytä karvatuppeja. Sokerimassa sisältää vain luonnonmukaisia raaka-aineita. Se on hygieeninen karvanpoisto ilman vahamenetelmän haittavaikutuksia. Sokeri on vesiliukoinen, jonka ansiosta se on helppo puhdistaa iholta. Makea Lady, tehokkaaseen ja hellävaraiseen karvanpoistoon koko vartalolle.